positiivisuus on mun mielestä semmoinen, tai jotenkin myönteinen elämänasenne on ominaisuus tai semmoinen kyky tai luonteenpiirre, joka ei suomalaisilla välttämättä niin kuin tule ihan kauhean helposti tai luonnostaan. Et suomalaiset on kauhean hyviä siinä, että jos meillä ei ole kivaa, niin me osataan se näyttää. Et istuu metrossa aamuvarhain matkalla töihin tai matkalla kouluun ja katsoo ihmisiä ympärillä ja ihmettelee, että voiko koko metrovaunullinen tai voiko koko bussi tai voiko koko junavaunullinen olla oikeasti näin maansa myyneitä murheellisia ihmisiä, että kellään ei ole kivaa. Kaikki on aivan niin kuin, näyttää siltä, että olisi niin kuin, elämä olisi yhtä tuskaa ja kenelläkään ei ole hauskaa. Et se on, ja mun mielestä tällaiset tilanteet jotenkin ehkä kertoo siitä, miten helposti se, mitä me viestitään jotenkin semmoisella ulkoisella olemuksellamme tai siinä, että näytetäänkö me siltä, että meillä on hauskaa tai että me ollaan jotenkin tyytyväisiä ja iloisia tai näytetäänkö me siltä, että meitä ottaa päähän koko ajan, niin nämä tilanteet kertoo jotain siitä, että miten helposti se tarttuu se elämän asenne toisiin ihmisiin. Että sitten kun on tällainen niin kuin joukko ihmisiä samassa tilassa, niin se, että jos on niin kuin suurin osa ihmisistä, siellä on aika vaikea sitten yhden ihmisen ruveta hymyilemään tai ole kauhean iloinen niin ilman, että tuntuu siltä, että on vähän niin kuin semmoinen friikki ja kummajainen. Nyt ne rupeaa tuijottamaan mua, kun mä täällä virnuilen. Mutta mun mielestä nämä on jotenkin sellaisia, että mun mielestä ei ole mahdollista, että koko junavaunullinen ihmisiä on kaikki ihan surkeina. Pitäisi pystyä myöskin, niin kuin, ja tällä mä en tarkoita sitä, että ihminen ei saisi näyttää myöskin niin kuin negatiivisia ja kielteisiä tunteita. Jos tuntuu siltä, että on ahdistaa ja on raskasta, niin saa näyttää sen tai ei pidä häpeillä sitä tai ei pidä häpeillä vaikka niin kuin julkisesti itkemistäkin tai mitä tahansa. Et siis se on mun mielestä niin kuin negatiiviset tunteet on myöskin hyvä purkaa ja näyttää, mutta siinä me ollaan luonnostaan suomalaisina jo aika hyviä, että me osataan olla tuppisuina ja ikävän näköisinä ja jotenkin sulkeutua siihen omaan kuoreemme ja jotenkin vaan niin kuin huokua kielteisyyttä. Mutta ehkä meille on vähän vaikeampaa jostain syystä. Ehkä se on, tiedä mistä se johtuu. Johtuuko se ilmastosta, pitkästä talvesta, johtuuko se siitä, että meillä on jotain luonteenpiirteitä, jotain kansallisia luonteenpiirteitä, jotka korostuu. En tiedä, en mä oikein siihenkään jaksa uskoa, mutta mun mielestä niin kuin se, juuri se, että miten helposti ne niin kuin omat vibat välittyy toisille ihmisille ja miten helposti se saa aikaan semmoisen niin kuin positiivisen, myönteisemmän kierteen siitä, että kun ihmisillä ympärillä on hyvä olla ja ne uskaltaa näyttää sen, niin sit itselläkin on hyvä olla, helpompi olla. Ei tämä elämä nyt kuitenkaan alusta loppuun ihan kauheata tuskaa ole, että välillä pitäisi pystyä myöskin vähän jotenkin nauttimaan siitä ja näyttää siitä, että nauttii sen. Eikä se tarkoita mitään tällaista niin kuin, jotenkin väkinäistä nami-asennetta, jossa niin kuin ollaan aina kauhean positiivisia, vaikka ottaisi päähän, että ei tarvitse ruveta hirveästi esittämään tai yrittää jotenkin niin kuin kuvitella, että olisi joku tämmöinen niin kuin myönteisyyden pakko, mutta kun nyt edes joskus sen uskaltaisi näyttää. Ja mä luulen, että siis se on niin kuin koululuokka tai koulu ylipäänsä, tai ihan samalla tavalla, jos ajattelee koulua tai sitä ajattelee jotain työyhteisöä, jotain työpaikkaa, niin kyllä se, niin kuin, millainen ilmapiiri, yleinen ilmapiiri vallitsee, niin se vaikuttaa ihan hirveästi siihen, että millaista työtä tehdään tai millaista tulosta syntyy. Onko opiskeleminen, onko koulunkäynti hauskaa, onko siitä nauttia ja siitä saada iloisia kokemuksia, vai onko se niin kuin joka kerta semmoinen koululuokan ovi aukeaa ja se ryhmä vaeltaa sinne luokkaan sisään, niin että se kun astuttaisiin jonnekin niin kuin pimeään, ankeaan kammioon, jossa on niin kuin pakko käydä läpi väkisin jotain ikäviä asioita. Että ne kokemukset niistä jää jonkinlainen semmoinen niin kuin tunnetasolla semmoinen jälki aina. Ja mulla on tosi selkeitä mielikuvia niin kuin omiin kouluaikoihin liittyen siitä, että joillekin tunneille, jotkut ryhmät oli paljon jotenkin semmoiselta niin kuin yleiseltä ilmapiiriltään ja tunnelmaltaan paljon myönteisempiä. Ja se saattoi johtua myöskin opettajasta hyvin voimakkaasti. Että jos opettajasta välittyi oppilaisiin semmoinen hyvä myönteinen asenne ja kannustava asenne, niin se kyllä heijastui ja näkyi siinä, että sitten oli niin kuin kiva mennä sinne tunnille. Eikä tuntunut siltä, että nyt niin kuin taas tätä tuskaa ja odotti vaan, että se 45 minuuttia olisi ohi ja kello soisi. Voi olla toisinkin.